viikonloppu ajettu nyt messukeskuksessa Supercrossia ja ihan vähän pettynyt, ei ihan päässyt niin korkealle kuin olisin itse halunnut, mutta varmasti ajamattomuutta, että tässä on nyt peruskuntaa tehty kovasti ja tullaan jatkaa vielä tämän jälkeen ja keväällä sitten ruvetaan ajaa Rossia ihan tosissaan ja tarkoitus on kesällä olla sitten ihan kärjessä Suomessa ja vähän ulkomaillakin, niin vähän pettyneen mieli, mutta tästä on hyvä lähteä parantamaan ja ennen kaikkea mies on ehjä, niin se on hienoa. Tiimi toimi hienosti ja ensimmäinen kisa uudella pyörällä ja uudella tiimillä, niin olen tyytyväinen. Moottorin kanssa sisään, nyt katsotaan tuossa moottorin, niin jos haveri toisiaan vastaassa.